Mikä strategiaprosessi sopii sinulle? Perinteinen, nopea vai osallistava? Perinteisen strategiaprosessin painopiste on alkupäässä. Halutaan tehdä laaja analyysi toimialasta, markkinoista ja asiakkaista. Johtoryhmän workshopeissa muodostetaan syvä näkemys strategiasta, joka jalkautetaan henkilöstöinfoissa ja tavoitekeskusteluissa. Nopeassa strategiaprosessissa analyysivaihe korvataan hallituksen ja johtoryhmän kyselyillä. Jos ja kun heillä on tilannekuva jo valmiiksi korviensa välissä, voidaan siksi edetä nopeammin. Osallistavassa strategiaprosessissa henkilöstö kutsutaan mukaan varhaisessa vaiheessa. Workshoppeja pidetään myös henkilöstön kanssa jo strategian luonnin aikana. Digivälineillä tämä on mahdollista tehdä hyvinkin tehokkaasti. Minkä strategiaprosessin sinä valitset, vai päädytkö hybridiin?